Nyt jotain aivan uutta ja erilaista Smartsidein kanavilla. Spandex Sapiensin ensi-iltapäivänä. Ollaan täällä Kampissa Helsingissä Tennispalatsin edustalla. Leffa tuli tänään ensi-iltaan, sen kunniaksi tässä pidettiin aukiolla päivän mittaan painishow. Me kuvailtiin pätkiä, nyt te näette niistä parhaita paloja. Lisäksi me jutettiin muutamaa fania ja kyseltiin vähän fiiliksiä. Kohta mennään leffaan, mutta nyt nähdään shown parhaita paloja ja tunnelmia. Hyvää iltaa Helsinki! Ja huikean dokumenttielokuva Spandex Sapiensin nimissä ja kunniassa olemme tänään täällä pitkin päivää. Miten tuttu laji tää on sulle? Että ootko aiemmin käynyt Suomessa katsoa tai seuraatko VV:tä tai jotain muuta vastaavaa? No mä oon 4-vuotiaasta asti VV:tä seurannut ja nyt talvisodassa, viime vuoden talvisota oli ensimmäinen kerta sitten kun mä kävin katsomassa sitten niin suomalaisten painoa. Kerran on käynyt katsomassa livenä ja tietysti televisiosta joskus aikaisemmin nähnyt, mutta hyvin sinänsä niin kuin vieras ilmiö ollut tähän mennessä. Niin on mukava nähdä tällaisessakin julkisessa tilassa itse asiassa. 85 katsottu Sport-kanavilta vapaapaini ja edelleen on tää ranskalainen, mikä tän nimi nyt on? Toi Andre the Giant. Andre just Giant, jättiläinen, niin kyllä mä sanoin, että Hulk Hogan ja hänen matsit ne on ollut kovimpia, mitä mä tiedän. Tää on totuus. Mä oon oikeastaan seurannut silleen vähän vaihtelevalla menestyksellä varmaan jostain 2003 vuoden paikkeilta. PVF-ajoilta oikeastaan, mutta nyt taas niinku viimeiset pari vuotta niin vähän tiiviimmin. Mitä sä kuvailisit tommoista matsia tai tapahtumaa? Et mitä siinä tapahtuu? Se on suurta draamaa. Tätä voisi varmasti verrata ehkä johonkin niin kuin jopa kreikkalaistyyppiseen niin kuin tragediaan. Ehkä myöskin toki myös sitten komediaan. Tässä on paljon sellaisia elementtejä teatterista sanoisin. Mutta kuitenkin tämä yhdistelmä sitten tähän fyysiseen ilmaisuun on jollain tavalla todella kiehtova. Jos miettii tätä FCF:n porukkaa, niin kuka sieltä tällä hetkellä on sun suosikkihahmo? Se on King Kong Karhula. Miksi? Se on vakovineen. Tällä hetkellä on Jake Luupää. Jotain semmoista lavakarismaa löytyy Jakesta ja muutenkin vanha tuttu. Kyllä Starbuck, koska se on kuitenkin tämän lajin pioneeri Suomessa, niin totta kai se on semmonen, mikä on aina hauska nähdä. Vili Luupää, Jessica Lowe, ehdottomasti. Mä löydän kaikista yleensä jotain viehättävää ja nämä hahmotkin rakentuu ennen kaikkea suhteessa toisiinsa. Ja jos joku puuttuisi siitä, niin koko tilanne muuttuisi aika paljon. Et siinä mielessä mä en ainakaan tässä vaiheessa vielä pysty niin kuin nostamaan ketään yli muiden. Minkälaisia hahmoja sä haluaisit nähdä vielä FCF:ssä? Onko siellä ehkä joku, joka sun mielestä puuttuu? No, joku super high flyer on aina hyvä. Ehkä sinne voisi jotain semmosia vähän lennokkaampi naamariukkoja ottaa lisää. Chris Jericho, Dean Ambrose ja sitten Sin Cara yhdistelmä. Löytyy high flyeria, löytyy sitä ylimielisyyttä ja löytyy sitä tiettyä hulluutta, mitä kehässä tarvitaan. No mitä mielisairaampaa ja mielikuvitus vaan pelittää, niin eikö kehii vaan? Olisi ehkä kiva saada vielä vähän ehkä voimakkaampaa sellaista akateemista hahmoa, joka kenties toisi vähän erilaisen näkökulman. Ehkä tässä voisi olla mahdollisuus tällaiseen niin kuin kilpaileviin paradigmoihin, että jos tohtori Ioni on tällainen aika luonnontieteellinen, niin mitä se olisi joku humanistitutkija siellä, joka mättäisi ihmisiä turpaan. Se olisi itse asiassa aika kiehtovaa. Kiinnostaisiko nähdä vielä uudestaankin showta? Totta kai aina. Sä oot fani, sä varmasti tuut katsomaan uudestaankin, mutta suosittelisitko sun kavereille tätä kanssa? Kyllä mä oon aina jo pari frändiä räpinnyt mukaan. Kyllä suosittelen. Tää on katsomisen arvosta ja nimenomaan tässä yhdistyy niin monia kiinnostavia elementtejä, että niin kun jokainen löytää tästä varmasti jotain itseään kiinnostavaa.